Eikö nyt pää kiinni, kun persistent collectori on nyt. Klikataan. Ei klikata, kun nyt on toivoa. Hei, nyt on toivoa. Mulla menee tää nestettä nyt vähän liian. No vittu, mä oon vetänyt tän kohta meidän Ei siinä vittu, kun ymmärrät, että mä en halua vetää itteni siihen lopetta kungiin. Synttärikuntoon. Anna mun juoda omaa tahtia. Ei kun niin mä annankin sun juoda, mutta se ei se ole edes pahaa. Älä painosta juomaa. Kato, ja nyt on Joo, no nyt on hyvä, mutta älä vittu painosta mua juomaan, kun tää mun on 200 eikö? Kato, se 10 kilo voi tulla ihan milloin vaan. Kato, toinen kollektori. Kato. Tää striimi loppuu muuten, jos mä joudun vittu dokaamaan. Tää on yli 300 eikö? Se 10 kilo voi tulla nyt. Tästä tulee nyt yli 500 x. No niin tulee. Nyt tää on nyt se. Ei, mut nyt me tarvitaan legit lisää vaan niitä symboleita. Kollektoreita tai mitä tahansa. Jokainen, kato. Se on 105, se on... Oi, kato. On musta siihen vitunpas. Ei. Okei, nyt on jännittää mua. Mua jännittää nyt vähän. Tämähän on yli 1000 täksä. Ei siis on. Tää on yli 1000 täksä. Ei kun nyt lisää vaan symbolia siihen. Mä sanoin, että tää peli on se ainoa mikä maksaa. Tää maksaa koko... Ei tuu 2 kertaa mä ripulla, niin nyt ei tuu enää jännä. Kollektori! Mut miksi sä veti sen ekasen persistent? Ei kun nyt tulee rahaa niin vitusti. Tämähän on ihan... Ei kun kärvähtää. Tämähän on... Ei kun nyt kärvähtää. Ei kun nyt vittu kunkki. Nyt vedetään yli 10 KX. Nyt kärvähtää. Siis mä sanoin sulle vittu, että tää peli on sitä. Siis tämähän on jokainen merkki, kun tulee niin se on... Ei, siis tää on jokainen spinni on joku 1400 x. Katoppa. 1300 x. Ei mut leikit me tarvitaan. Tänään ei tarvit kuoppaa. Kato. Anna läpällä. Okei, no riittää. Ai 1000